Nyt on NHL-debutin aika NHL 26 Via Prossa. Tammenpää joutu grinda 8 peliä AHL, mutta nyt on näytön paikka. GM nosti meidät ylös just debutin aika. Tammenpää debut on joukko, että Boston Bruins vastaa. Mennään saman tien pelaamaan. Nyt meillä on iso näytön paikka nyt. AHL:ssä oli hyvä peli ajoittain, mutta sitten oli kans heikkoja suorituksia. Meillä on tällä hetkellä 3-1 häviöllä Bostonia vastaan. Buffalo oli aloittanut kauden 6-4 rekordilla. Nyt on se ensimmäinen testi kattoo, että kuinka hyviä me oikeasti ollaan. Ja onks meistä tän NHL-tasolla? Me pelataan kolmosparia, että me ei varmaan ihan liikaa saada peliaikaa. Meillä ei ole mitään haasteita tällä hetkellä, joka on mielenkiintoista, että kai GM haluaa vähän niinku katsoa vaan, että miten tää lähtee tästä. Mä en odota ihan kauhean montaa vaihtoa mun uran ensimmäiseen NHL-peliin, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Boston ottaa YVL. Meidän pitäisi päästä ainakin tähän näin saman tien pelaamaan, luulis. Ei, meillä ei ole näköjään AV-aikaakaan vielä. Okei. Eli hajavaihtoja tullaan todennäköisesti saamaan. Mut nyt, uran ensimmäinen NHL-vaihto. Miten tää peli lähtee? Laita alas. Samuelssonin pelataan. Ja saman tien mulla. Nyt pelataan vaan simppeli. Laitetaan Samuelssonilla. Pitää näyttää. AHL:ssä mä otin aika paljon roolia. Mä pelasin aika paljon riskillä. Nyt pitää näyttää niin kuin ensinnäkin, että mä oon luotettava NHL-pakki. Silloin kun me ollaan jäällä, niin omissa ei saa soida. Just näin! Mutta tätä samaa fyysisyyttä tuodaan tänne kentälle. Ja sit mennään hyökkäyspäähän. Vähän jalkamiina. Ollaan kovana pakki, mutta sama löytyy noita hyökkääviäkin taitoja. Paikkaus pelaa. Hyvä sukkeri. Ja mun kautta. Paljon kokeneet äijät nyt luottaa muuhun ja sinne tukille. Otetaan helppo eka vaihto tohon. Hyvä niitti, pari hyvää avausta. Yksi menetys, mutta se vähän aika hyvin Thompson tuli sieltä, mutta se kuuluu vähän tähän asiaan. Ja heti ekan vaihon jälkeen 2 minuutin päästä päästään saman tien kentälle. Loistava. Ja tosiaan numero on takas 3-4, koska Byram on numero 25. Se on vienyt mun numeron, niin mun pitää ottaa mun kakkosbrändi, Matthews-brändi tähän messiin. Samuelsson, hakki. Mä nousisin tästä. Hieno. Keskel tila. Otetaan tila haltuun. Kato! Ja syöttöpiste! Mitä se sukker siellä maassa makoilee? Et sä noin niitä maaleita. Beecher. Hyvä Luukkonen. Luotatteks? Okei, ei. Totta kai pitää olla varovainen. Tuu tänne näin. Luotetaanko me chatti Luukkoseen tuolla maalissa? Kyllä mä luotan. UPLlle vähän puuttuu se läpimurto NHL vielä, mutta nyt se tulee. Tulee meidän kanssa samaan aikaan tähän näin. UPL on semmonen ihan ok ykköskassari, mutta kyllä mä otan UPLt enemmän. Junnu maailmanmestari kuitenkin. Pitää luottaa, nimenomaan. Luotan enemmän UPL:ään kuin Ekin puolustuksen. No niin, Ekin puolustuksen. Mutta noilla käyttäjänimillä menette saman tien bännille. Noniin. Thompson viivaa. Olisi lähtenyt lämäri. Lindholm. Tiivis vaan. Just näin. Mulla on keskusta. Kunnan keskusta pysyy. Näin. Mäkävoille. Tiivis paketti. Poitras. Hieno sukker. Sitten mennään. Okei, sukker vetää velkoisella muuvilla, mutta ei pääse mihinkään. Tosiaan mä alkuun otan aika easy. Mä liikaa vittin lähtee nostaa tonne. Siitä ei ole Mäkävoi tulossa. Lukkonen. Ja Lukkonen laittaa lapaa. Vähän suomikemia. Lukkonen havaa paremmin kuin jotkut Buffalon pakit. Tukki. Mutta mä tykkään, että coach antaa meille rooliin. Vaikka mä pelaan kolmospariin, iso rooli. Sinne ohjurille. Ura ensimmäinen NHL-laukaus. Piste olisi kyllä kova ura ekaan peli. Ei ylireagoida senkaan. Me ollaan kyllä 2 perässä. Meidän pitää pelaa hyökkäävästi. Ei me nyt olla tultu tänne peruuttelemaan vai mitä? Pikku niitti siihen niin. Lisää vaan. Pysy. Paketti pysyy. Just näin. Hieno Samuelssa. Alakerran kautta. Hal pudottaa. Noniin. Mä lähden vaan Jukka Jalosen pelikirja. Hidas trappi. Hidas lähtö. Sukker. Haalille. Hyvä avaus. Sitten otetaan vaihto. Vakuuttavaa peliä, mutta meidän pitää jotenkin... Coachi antaa perus B:tä. Katsotaan, onko täällä mitään negatiivista palautetta. Ei oo. Coachi tykkää, mitä me pelataan.
Mutta me päästäis... Nyt olisi chanssi päästä fanien sydämeen kavennusmaalilla tähän näin. Koutsi selkeästi luottaa, että me pystytään nyt tekemään hyökkäyspääkin tulosta, kun laittaa meidät 2 maalin häviön näin paljon kentällä. Tukki välistä. Mä nousen nyt tohon. Tukki. Saa laittaa. Hieno tukki. Oisko? Siinä on se takis ollut. Mennäänkö mä liikaa? Mennään viivan kautta. Samuessa. Easy vaan. Laittaa takas mulle. Hyvä. Nyt olisi keskeltä. Hain sitä vetolinjaa, mut... Hyvällä blokilla oli Bostonin hyökkäin. Kiiki. Löytää, mutta... Löytää McAvoy mun takaa. Nyt mä vähän nukuin, mut... Onneksi ei kostautunut. Ei näy tilastoissa, ei hätää Tukille. Mulla ei mitään jalkaa, mutta mä lähden vähän nostaa. 9 minuuttia kellossa. Tuk vedetään aivan levyyksi. Hei! Mä tuun näyttää McAvoylle, että Tukki ei noin vaan. Raitapaita, hei! Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Niin. Näit sä mitä McAvoy teki Tukille? Mä tulin ihan niinku normisti tohon noin suojelemaan. Ei tässä pitäisi olla mitään. Ja mulle annat jäähyyn. Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Perus Boston. Boston ja Bostonin tuomarit. Okei. 7 minä kellossa. Vieläkin me tarvittais se kavennus. Super. Laitaan Bjugstadille. Toiseen laitaan. Pitäisikö mennä ajamaan? Mennään ajamaan! Tää siitä niin. Ihan samalla lailla me pystytään heittämään ukkoa maahan kuin tuolla. Hei! Mitä helvettiä, Giigi? Luuleeko sä, haluatko sä lähteä? Tuva tonne kehään. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaa niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mun kanssa. Ei uskalla lähteä, mutta Boston 4-1 johtoon. Huonolta näyttää nyt. Alex Tuch, Samuelson. Hyvä ohjurihaku. Kyllä nyt Boston on hakemassa pisteet kotiin. Katsotaan, jos me saatais joku hyvä vaihto tähän. Meillä on monta hyvää niittiä, meillä on se 1 jäähy. 1 veto maaliin päin. Piste olisi kova. Thompson. Piikellä. Painettavaa äijät, hei. Nyt pitäisi saada nopea maali. Me pitäisi ottaa veskarikin pois jo kyllä. Tukki. Laita tohon. Tukki, noin pitää löytää. Noniin, viivan kautta. Jes. Mä lähden nostaa tähän keskelle. Tulee sen syvä. Samuelson. Mitä sä duunaat? Luulisin, että niinku omiin vois vähän luottaa, mutta mä oon Buffalossa, niin mitä mä nyt luulin? Tää on se, ties saman sekunnin, kun mun draftataan tänne, mitä tää on. Sukker välistä. Kattokaa nyt näitä avauksia. Kaikki avaukset kyllä napsuu lapaa. Sukker. Thompson! Siinä olisi ollut ura-aika piste. Tukki, laita tähän. Nyt tarvitaan vaan maalille kuti. Mä nostan tähän näin. Nostan laidasta. Jes. Hei, hei! Tuomari! Sikamainen temppu. Vittu ei täällä ole sääntöjä. Tää on kuin vapaaottelumatsi, jos saatana tullut. Kyllä se tuomari kuitenkin vihas törkees. Veti poikkarilla 2 äijää, Suteri. Nyt tarvitaan kotsi hei YV-aikaa. Luota tammen päähän. Ei luota coachi. Pitää ansaita se YV-luottamus. Mitä mieltä chatti on ensimmäisestä NHL-pelistä? Se oli semmonen perusvarma. Hei, me oltiin tossa 2 maalin perässä. Ei mulla ole vielä oikein valtuuksia täällä lähteä niinku hyökkäyspäähän ihan liikaa tälleen kolmospari kovanaamapakkina niinku ratkoon näitä pelejä. Että ehkä joku pisteen tossa olisi voinut tehdä, mutta perus ok tekemistä. Aika huono ja farmin on ja fanit ei oo tyytyväisiä. Ei saa. Perusvarmaa tekemistä, ei virheet, semmonen 8/10. Just näin, sieltä tuli niinku objektiivinen fani. Huhhuh. Ihan niinku käsittämätöntä, että heti vaadita. Vaikea ajeta, Tammenpää debytoi 4-1 tappio. Ai. Okei, mun kyky, siis luvun keskiarvo 32, eli kuntopisteiden mukaan tuo oli ihan hirveä peli. Noi kuntopisteethän niinku, vähän niinku arvioi tässä pelissä, että miten niinku pelataan. Mut mulla ei ole mitään tavoitteita tälle chapterille. Mitä tässä niinku tapahtuu? Mä oon noussut NHL, mutta mulla ei annettu mitään tavoitteita. Missä mun tavoitteita? Oho! Mitä? Ajoneuvot! Aktiiviset edut. Niin meillähän on se 1 Ferrari vuokralla, 4 tonnin vuokralla tuolla autotallissa. Tarvittaisiko me jotain muuta tähän? Turbopyörä. Nyt tarvitaan jotain. Hei, me tarvitaan brändi top 10. Brändi plus 10%. Brändi pitää saada ylöspäin.
Brändi on tärkeä saada faneja enemmän ja fanit ei ole noin kriittisiä huonoja suoritusten jälkeen. Ei mitään, Capsi vasta seuraavana. Meillä on silti hei tällä kaudella 6 voittoa ja 5 häviöä, eli me ollaan niinku hyvin Buffalo kuitenkin tässä playoff-paikalla. Tossa näkee, että me ollaan meidän divarin 3. Nyt vaan pitää meidänkin näyttää, että me ollaan voittava pelaaja tässä organisaatiossa. Taas simuloidaan 2 erää, mennään siihen 3. Capsi, Ovechkin, Milano painaa. 3. erää. Me ollaan maalin perässä. Okei, tää on parempi paikka kuin äsken. Me ollaan maalin perässä vaan. Nyt tasoitus tähän olisi kova. Ensimmäinen kotipeli. Eka kerta, kun kotifanit näkee meidät. NHL runkosarjassa. Rahantuloa ei voi estää! Seppo! Seuraava siirto tätä tahtii Hyvinkään jääahmoihin. No niin, ei jumalauta. Hyvinkään jääahmat. Kiitos Elis 2,50 €. Mistä sä torrevit? Hyvinkään jääahmat, ei herranjeesta. No niin, mä näytän sulle Hyvinkään jääahmat. Mä laitan kiekon pussiin Samuessa. Nostaa. Mä en tykkää mun pakkiparista yhtään. Tuokaa Rasmus Dahlin tän. Strome. Tuu laidasta vaan! Onks tää jotain keskinkertaista, hä? Tosta noin. Hienoa. Mitä mä menetän se kiekko? Mitä mä nyt saan hyökkäyspelin rullaa? Pitää muistaa, että mä oon vaan 70 overall. Tää hyökkääminen ehkä Superstarilla pitääkin olla vähän vaikeampaa. Kyllä me nyt kuitenkin niinku joka levelillä, junnukisois, Ilveksessä, AHL:ssä, ollaan tehty yli piste per peli tahdilla. Niin kyllä me ei nyt niinku, jotain pitää saada tällä NHL:ssäkin aikaa. Olipa lyhyt eka vaihto. Taloudellinen ajoneuvo, ei tonne nöyristele lähetä vaan eniten. Just. Noniin. Sitten pitää katsoa Tomi Eime. Magnipain. Ei voi mennä Stromille siihen, mutta Luukkonen on. Ja sinne. Helppo avauspassi. Chatti ei arvosta, fanit ei arvosta näitä. Siellä selkeästi, mutta näitä tarvitaan. Pitää antaa niitä, pakkin pitää antaa niitä vapauttavia. Stromi. Ja Stromi iso niitti siihen. Ja mitä istuu alas. Ei se meidän nostaa sieltä ollenkaan. Ja Ovechkin. Ai että. Ai vitsi, mä rakastan olla kiekollinen kovanaama. Nyt Thompson tohon noin. Tukki. Nyt on muuten meininkiä tässä. Laita! Maali eessä. Kato, ja irtopalat sisään. Nyt oli loistava vaihto. Nyt oli uran paras vaihto. Me laitettiin Ovechkin ihan levyyksi, Stromi ihan levyyksi. Ja mentiin maali eteen. Luotiin hyökkäyspäätilan. Kattokaako se Ovechkin. Oi. Ja kukaan ei jää suojelee. Huhhuh. Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Joo, ei oo Ovechkin mitään asiaa tuonne kulmapeleihin munkaan. Noniin. Mut mä saan coachit luottoa. Mä pelaan niinku 1 vaihto aina 2-3 minuuttia. Toi on loistava tukki. Nyt mä jotenkin haistan tämmösen nousupaikan tässä. Tosta noin. Ja keskeltä. Ei kato, mun muuvit jää nyt. Nyt hyökkäyspeli jää nyt. Hyökkäyspeli ei oo hyvä. Magnip, hei. Sukker. Mä jään vähän kärkylle tänne. Meillä on hyvä paikkaus nyt. Tukki. Nyt mitä se Ovechkin vetää levyyksi, mutta nyt pitää keskittyä hyökkäyspeliin. Onko ura eka maali? Rystykämme. Ei ollut jalkaa, Fehervari. Tohon noin. Keskeltä. Miten mä en laittanut? Nyt vihdoinkin jotain hyvää hyökkäyspäähän. Siitä olisi kyllä pitänyt tehdä jopa Magnipay alueelle. Yrittää laittaa syvää, mutta ei ole asiaa sinne. Jes. Koska Thompsonille laita. Nätti ja vaihto. Helppo vaihto. Avauspassi ja helppo vaihto. Just näin. Coach, oot sä tyytyväinen muuhun? Että en mä vieläkään usko, että mestaruus tulee tällä tavalla. No, katsotaan se mestaruus sitten. Pitkä tie Buffalo mestaruuteen. Ja jälleen, ei ku vaan pari minuuttia penkillä. Coachi tykkää, mitä mä pelaan. Näkee jääajasta. Ovechkin. Samoessonilla. Saat laittaa. Hieno. Norris. Nyt tohon noin. Oi. Oisko? Pikku jalkamiina tohon. Ei me ollaan ihan aisois tällä hetkellä. Carson. Nättiä. Hyvä puolustus. Puolustus toimii. Mistä me löydetään se hyökkäyspeli? Oisko laita keskelle. Siihen Bensonille. Benson, ei. Nyt tulee eka miinus, mut Luukkonen on ollut käsittämättömän iso. Laidasta vaan. Rahantuloa ei voi Quinn. estää! Ja Seppo. Quinn, laidasta. Norris! Vitsi, se piste on lähellä. Quinn. Iso kiitos Lammas 1 eurosta. Come on. Lammas.
Lokille vaan. Ovechkin siellä one-timerilla, mutta ei mene Lukkosella. Lukkonen on ollut mies paikalla. Okei, tarvitaan uutta jalkaa nyt jäällä. Mä oon ihan hapoilla. Okei. 9 kellossa. Hei, nyt otetaan se tasoitus. Me otetaan tää. Rotas. Wilson. Laitaan Michaelille. Hieno niitti Samuelissa. Mä sytyn. Nyt mä lähden vähän riskillä nostaa. Siellä on hyvin Benson paikkaamassa. Mä uskallan nostaa tuolta laidasta. Mä en kyllä pääse tuolta. Pitää ottaa alas. Alas yksi kierto. Samuelissa. Pakki. Okei, tuleeks painet? Mä laitan helpon tohon keskelle. Hei! Wilsoni! Okei! Ja se... Istu alas, Wilson! Häh? Mä näytän sulle kukaan pomo. Ei mua tulla tolleen taklaa ilman seuraamuksia. Numero oli ylhäällä. Tuomari, hei! Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Coach antaa jotain miinusta, mutta mä en tiedä ymmärtääkö coach, miten tää homma nyt toimii. Et mä en niinku... Mun pitää näyttää, että mä oon johtaja tällä kentällä. Käpsi tekee YV:llä, mutta se nyt kuuluu tohon noin. Aki, iso kiitos 1 eurosta. Ja 2 perässä. AHL kutsui. Pitkä tie vielä. Onks liikaa tunnetta jopa Tammen päällä? Ei pelaa fiksusti. Quinn. Hei! Ai vitsi. Kiire on. Noniin, ja omissa soi. Mut Luukkonen, aivan isäntä. Nyt oli. Mä otan riskiä nyt 5 minuutin jäljellä, me ollaan 2 perässä. Nyt pitää nostaa hyökkäyksen mukaan. Quinni, aika hyvällä muuvilla. Ja mä menen tonne päälle. En saa pois. Hieno! Nyt seuraa piste. Takis! Tosta noin. Ai kun Thompson torjuu. Quinn laittaa keskellä. Nyt oli hyvä hyökkäys. Ei voi estää! Ja Seppo taas. McMichael. Eki Tammenpää to Kerava Shakers, here we go. Mikä vitun Kerava Shakers? Täältä mennään keskeltä. Hooli. Ampuu ja Lindgren torjuu. Kiitos lammas 2 eurosta. Oi, Kerava Shakers. Surkeeta. Nyt meidän pitää saada se ensimmäinen tehopiste. Minuutti jäljellä. Saataisiko me comeback vielä? Oisko? Rahantuloa ei voi estää! Hyvä on. McLeod. Haali. Viivan kautta. Hyvä Tammenpää, 2 ensimmäistä peliä ja helposti rotit tulossa sekä liigan paras pelaaja jo nyt. Tämä oli sponsoroitu lahjoitus by Tammenpää Group. Oi vittu, te ootte liekeis tänään. Noniin, sit mennään. Laidasta. Pöksyystä. No eihän se Lindgren nyt saa tota kiinni. Läheksä? Ei uskalla lähteä kehään. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään. Niko, niin iso kiitos 5 niin eurosta. perkeleesti. Tuolla on Tammenpää Group. Alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä. Viimeinen minuutti. Nyt! Lämäri! Hei! Oi! Hei, kamo! Uran eka piste. Mä otan vastaan. Ei puhuta mitä tossa niinku tapahtui ennen sitä. Sieltä Lämäri ja Ovechkin. Ovechkinilla oli vähän hampaankolosta tosta edellisestä ja sieltä numero 69 McLeod laittaa kiekko uuniin. Oho. Mikä maali? Olis 40 sekkaa. Kaventaaks Buffalo? Vitsi mä olisin voinut kyllä katsoakin ton penkiltä. No, 4-3 häviö. Joo, me näytettiin tunteet tässä pelissä. Pari hyvää niittiä. Näytettiin, että ollaan niinku isäntä täällä kentällä, mutta nyt oli vähän ehkä virheitä enemmän kuin viime pelissä. Hyökkäys A-, puolustus B, joukkuepeli B-. Coach ei tykännyt, kallis jäähy. Jäähysi kostautui meille tulostaululla. Niin, voittomaali tuli mun jäähy aikana. Mut 0+1, uran eka NHL-piste on siinä. En tiedä, miksi servut on alhaalla. En itse asiassa tiedä, että on. Okei. Katsotaan, missä mun suoritustaso menee. Tulosrivi, miinusta satelee.
Pitää olla varovainen sen AHL-paikan kanssa, mutta tää on vaikee. Ensimmäinen piste. Tää on joku toimittaja jauhamassa. Hei, he's been solid! He's been good, kuulitteko te? He's been solid! Joo, he's been solid. Luvun keskiarvo 52, eli coachi tykkäsi mun äskeisen pelin suorittamista vähän enemmän. Hyvä juttu. Tonne muuten voi mennä coachillekin puhumaan. Vaihtopyyntö. Keskustele GM:n kanssa. Ei me nyt mitään, kyllä me, hei, Buffalo nousu. Me tarvitaan nyt vaan voitto. Meillä on jo saman verran häviöitä kuin voittoi. Me tarvitaan nyt pisteitä, jos me halutaan sen pudotuspeleihin. Mitään sanomatonta. Tammenpää pelaa lupaavasti välillä, mutta tarvitsee paremman suoritustason. Hei! Vaihdetaan klubitakki, tuu se tonne koutsaamaan tänne, luo se bumi tonne kiekkoon. Mä tulen sinne jakaa noita viisauksia sinne Ylen lämpimään offiisiin sinne Tampereella. Tää on niin tätä. Tarvitaan terveyttä nyt. Ja X-Factor-piste. Tarvitaan energiat kattoa. Noin, saatiin X-Factor-piste. Hyvä. Ja piirrepisteet. Yes. Noniin. Seuraava peli. Katsotaan saadaanko me joku X-Factori nyt täältä näin. Meillä oli niitä X-Factor-pisteitä. Tyhjä paikka. Hinta. Niin ei meillä ole kuin 1 piste. Näihin monen avaamiseen tarvii 2 tai 3 näitä. X-Factorin avaamiseen tarvii 2 tai 3 pistettä. Mulla on vaan 1 tällä hetkellä. Mitä muuta chatti luulee? Tässä on pitkä kausi edessä. Tullaanko me Buffalonkaan pääsee playoffeihin? Tää tulee olemaan vaikeampaa nutkyhyökkäjänä, kun ei pysty samalla lailla vaikuttaa tuolla hyökkäyspäässä. Pitää oikeasti pelaa tosi hyvin. Ja joukkueen hyökkäjien pitää tehdä tulosta. Ja pitää pelaa se oma rooli. Ja katot, kyllä mä luotan siihen Norris Trophyin vielä, mutta vähän hakemista ja kalkuun. Utahia vastaan. Tarvitaan se voitto. 0-0. 3. erään mentäessä. Taas ollaan häviöllä. Miten me ollaan aina häviöllä tähän 3. erään mentäessä? Ei näillä esityksillä. Ei näillä esityksillä Buffalo. Onks meillä tommoista sinistä tommoista? Toi on aika hieno. Tämmönen old school. Otetaan toi old school tosta. Ei päästä playoffeihin. Ei fanit luota. Tammenpää farmiin, niin Buffalo pärjää. Just joo. AHL place to be. Älkää nyt viittikö. Noniin, 3. peli. Nyt se paras esitys tästä näin. Kauden paras esitys. Kovanaamapakki. Puolustuksen kovanaamat tehtäväsi on nujertaa vastustajat henkisesti sekä fyysisesti ja puolustaa samalla. No sitähän mä oon tehnyt. Kukaan ei voi väittää, että tota mä en oo tehnyt. Jes, 18 minuutin kohdalla ensimmäinen vaihto. Me haetaan vielä sitä ensimmäistä maalia. Ensimmäistä tappelua. Taylor Hall. Oli hyvän näköinen ton. Viivas olis. Tosta noin. Tosta. Oi! Tanssii, mut kiekko lähtee pois. McLeod. Teki sen meidän ensimmäisen pisteen maali. Sitten takas McLeodille. Onks McLeod meidän äijä? Heittää matala. Taylor Hallille. Hall. Samuelissa on hyvä haku. Veimerkka. Lähetään sinne niin. Lähteekö joku munkaan? Ei uskalla. Ei yksikään paskahousu uskalla. Luuleeko, että sä oot joku Bobby Orri? Luulen. Samuelson laittaa viereen. Mä toimitan. Ja kiekko on jollain ohjurin maalissa. Greenway. Tohon Samuelson pakki. Noniin, nyt se ohjuri. Viivapeli kuntoon nyt. Samuels. McLeod. Mä lähden vähän nostaa. Oikeella. Tulee se hyökkääjä Tammenpään välillä esiin täältä. Laidasta. Just näin. Laidasta. Etukulma. Lähdetään kokeilemaan. Vei melkkaa imuri. Seuraava menee. Noniin. Taitaa Tammenpään päiväkodin harrastesarja on Tampereen Penaviina. Siis mitä? Chatti on kyllä ihan liekeistä täällä. McLeod, laita viiva. Ja no, nyt se lämäri. Lämärit tulee, mutta ei mene maali. Taylor Hall. Mä tarviin vähän, lämäri pitää olla voimakkaampi tuolta viivasta. Siinä ei ole jotenkin semmoista, siinä ei ole semmoista poveria nyt siinä takana. Keskeltä. Nyt on! McLeod. Ei löydä sieltä Samuelsa. McLeod. Mun kautta. Hyvä haku. Hei, mut nyt luodaan ainakin, kun mä oon kentällä, niin me luodaan tilanteita. Lähteekö joku munkaan? Eka maali. Saadaan pelitasoihin. Ei meillä nyt välttämättä sitä maalia tarvitse tehdä, mutta tää häviöputki pitää katkaista.
Meillä on Buffalon kanssa nyt, meillä on liian pitkä häviöputki. Keller, Gunther. No, hyvä niitti. Hyvä niitti Kriivyä, mä tykkään nähdä tommosta. Mulla on keskusta. Dirty, nättiä. Hei, 0 maalia mennyt omiin vielä. Mua en halua aikana, kun mä oon kentällä. Nyt on meidän vaikka nousta. Taylor Hall tohon keskellä. Takas Taylorille oli hyvän näköinen, mut johonkin se syöttö jäi. Siihen niin. Me saadaan tää riisto tästä. Just näin. Sit haastetaan. Nyt ajetaan maalille vaan. Vitsi mä en pääse sinne. Riisto. Mä oon maalias. Meillä on hyvä paikkaus. Ja vähän menee niitti ohi. Eikä vähänkään. Siellä on hyvä paikkaus. Mun pitäisi ottaa vaihto nyt. Mä oon vähän hapoa. Tukki. Mä oon kyllä hyvin täällä nyt. Olisiko Tage Thompson? Mä oon ihan nollattu pelaaja täällä. Maselli. Heittää syvää. Haastava Biabro tänä vuonna. Huonoja vaihtoja. Älä vaihde, kun sinun pitäisi puolustaa hyökkäystä. Sori coach, mä olin ihan hapoa. Ja Utah Mamos. 3-1 johtoon. Ja meidän äijä vedetään aivan levyiksi. Miten me nyt käännetään tää orkesteri? Samalla hetkellä, kun mut nostettiin NRiin, niin Buffalo rupesi häviämään. Ja siellä on ainakin mies, jota... Joi, just näin. Ja Tukille. Tukki. Eikö mennään keskeltä, se on varmempi. Thompson. Sukker. Thompsonille. Siinä oli kavennus lähellä ja syöttöpiste. Tukki. Pakki. Sukker. Laita vaan. Yes. Viivasta. Nyt se viivapeli. Nyt lähdetään nostaa. Etuyläse. Meneekö ja vei melkka. Pitää hallussa. Tarvitaan veto. Veto on toi seuraava juttu, mitä me kehitetään. Meidän veto pitää olla parempi tuolta viivasta. Veto ja luistelu, kun saadaan minttiin, niin sitten pisteet. Maaleja rupeaa satelle. Thompson. Ei ole varmaan ikinä voittanut aloitusta. No nyt voitti. Tulisi taas mieleen heittää ohjori, mutta ei ne lähde ikinä mihinkään laidasta. Lähdetään nostaa. Nyt vähän Bobby Orrina. Nyt pitää vähän yrittää keksiä jotain itse. Laita pakki. No niin, ja suoraan sitten. Ei herran jestas nyt! Sergachev. Okei, mun pitää ottaa vaihtoa nyt. Jotenkin yliyrittämistä nyt näkyy viivasta. Mä en tiedä, miten tuolta pitäisi lähestyä tuota peliä. Ehkä mun pitäisi pelaa helppoa enemmän. Mä haen ehkä liikaa just tommosia Kalle Makkara, Kein Makar-maisia ratkaisuja, mutta ei riitä vielä. Uta on muuten sarjan viimeinen, jotta häviämässä niille. Sekin vielä. Doyle. Vedetään kulmaa. Stenlund. Carcone. Ei uskalla. Ei mene sieltä. Luukkonen on hyvä. Yes. Ja sinne laita. Nyt on Doan. Nyt on hyvän näköinen. Takatolppa. Kamo. Ja toinen syöttö. Yes. Näillä... Ehkä me saadaan näin ne pisteet enemmän. Pelataan vasta helppoa. Luotetaan botteihin. Beck Malenstyn. Pitää luottaa omiin joukkuekavereihin. Mä hyvin kanssa nostin hyökkäykseen mukaan. Sinne ja 81 nätisti paikkaa. Ajan luukulle. Saadaan pakit sinne maali eteen. Ja oli aika hieno snaippi rällä ylös. Hyvä jätkät. Nyt hei pelitasoihin. Ei hävitä Utahille. Mä en edes kattonut, mutta ilmeisesti oli sarja hännillä. Tukki. Saa pudottaa. Saat vähän yksin siinä. Samuelson. Nostaa. Sukkerille. Sukker. Laittaa maalille. Hyvä on. Noniin. Meidän pakkipari pysyy. Luota coachi. Kyllä se mun viivapeli palkitsee joskus. Ei coachi luota. Coachi pitää voida puolustuspää pelaaja tällä hetkellä. Mut 0 maalia omissa. Ja +- 2. Ei huono. Hall. Toi on Nice. McLeod. Nyt on Kriivei tossa. Kilvelle! Ei mikä koppi! Ai vitsi heitto. Keskusta, tiivis. Hieno. Tuomari, mitä? Ihan perus taklaus sinne kulmaan ja jos kaveri putoo, niin en mä tiedä miksi mulle pitää antaa 5 minuutin ryntääminen siitä, että Estäminen! Sillähän oli kiekko. Noniin. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Joo. Estämisjäähy tosta tilanteesta. Ei voi olla totta. 3.40 jäällä. On kuriton. Ei, siis, mut mitä tekee raitapaita?
12 sekuntia, niin mä pääsen pois täältä. Me ollaan 5-3. Eiku nyt mä pääsen pois. Nyt on! Kato! Boksista! Come on! Ja peli on tasa! Just näin! Just näin! Taktinen boksi. Kiekko talteen. Kiekko talteen. Suoraan boksista läpi. On nättiä. Ja kolmanteen peli jo 3 piste ja peli on tasa. Kato Buffalo-fanit, ne syttyy. Uusi franchise-pelaaja on täällä. Kiekollinen kovanavapakki. Forehand, backhand, forehand, boom, boom, boom. Vai mitä, Tami? Näin on aina. Onpa mahtava innovaatio. Nättiä. Hieno maali ja siellä lepä. Ja Utaho aivan shokissa. Coachi ottaa aikalisä. Mennäs kuuntelemaan. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Ja alivoima jatkuu. Nyt ei päästetä äijät AV-maaliin. Tää on meidän matsi nyt. 30 sekuntia. Mennäänkö me ratkaisemaan tää peli? Huhhuh. Mikä thrilleri? Sinne. Onko siellä? Ei. Aube Kubel. Lähdetään nostaa. Nyt mulla on confidence. Mä lähden ite tästä näin. Lähdetään ite alueelle. Etukulmaan vaan. Lähdetään testaa. Vetoimaali. Nyt mä käytän boostia omiin. Tarvitaan hustelee. Kaikki energia pitää käyttää nyt omiin. Ei saa soida omissa. Hyvä Greenway. 5 sekuntia. Kyllähän se on näin, että 3-3 jatkoille mennään. Vielä yksi niitti tohon. Mut 1+1. 1-3 tilanteesta. Tasoitusmaali suoraan boksista. Mikä toi koppi oli? Ihan käsittämätön veimelkka. Noniin. Ja 3-3. YV ja coachi. Coachi luottaa muuhun. 3-3. Laittaa Take Thompson ja Alex Tukin kanssa. Laidasta. Tukki takis, come on! Siellä lepää. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. 1+2. Mitä faneilla on sanottavaa? Onko jotain? Onko jotain? No niin, näillä näytöillä pelataan se NHL-paikka ja me kiitetään coachia luottamuksesta. Kiitetään coachia roolista. Laidas takis ja Alex Tuk. Nättiä. Pikku pakotus ja veimerkka. On voima tosiaan tolppien välissä. Näin. Ja hei, ensimmäinen voitto Buffalon kanssa. Ensimmäinen NHL-maali ja vielä kotikaukalossa. Mikä onkaan sen parempaa? Tuurilla ne laivatkin seilaa. Älä nyt jaksa. Ihan käsittämätön matsi. Siis 2 peliä oli vähän hiljaisempaa, mutta nyt kolmas peli oli kyllä ihan kauden parhaista peleistä keltaa pelaajalta. Mitä siellä toimittaja tässä puhuu jotain? Take that back home. Come on. Mulla ei ole vieläkään muuten tavoitteita. Ei se mitään, jatketaan vaan pelaamista. Meillä ei... GM ja coach on ilmeisesti ihan tyytyväisiä. Noni ja Celebrini. Hey, congrats on the first goal. Now I'm excited to watch you score more. Tää on ihan ihme äijää. Oi, haluan kovasti näkemään, kun teet niitä lisää. Niin varmaan. Kato Celebrini, kun me pelataan vastakkain, niin. Siis, uskallatko lähteä? Tuu tänne näin. Se on vasta alkua, lisää tulos. Mä luulen, että servut on alhaalla niitten Hood Champs leaderboardeen takia, koska ne meni ihan rikki, kun jengi pystyi pelaamaan enemmän kuin 20 peliä. Eikö ne tuu sieltä? Yes, St. Louis Blues vastassa. Jatketaan vaan samaa. Mä luulen, että tässä jaksossa voisi pelaa semmoisen 5 peliä, että 2 peliä vielä. Otteluennakko Tammenpää ja Sabres saavat vastaansa joukkueen St. Louis Blues. Antakaa tulla, mä oon ihan liekeis. Onko taas kotimatsi? Mitä? Ei. Mä vahingossa simuloin ton pelin. Menin vaan päivällä eteenpäin suoraan, noniin. Ja luvun tavoite puto. Okei, mennään kattoo itse asiassa tähän. Mennään tuohon seuraavan peliin nyt. Mä en tiennyt, että tästä voi vaan simuloida tolla. Niin, mä... Okei, ei mitään.
Carolina ja Sebbe Aho vastasi seuraava. Meillä on 7 ja 7 rekordi tällä hetkellä. Mennään katsomaan vähän tilastoja nyt tuohon ekaan 4 peliin. Näkee vähän. Mä en ole itse asiassa kattonut yhtään, että onko mun tietokonekaan saanut pisteitä. Mä epäilen, että 70 on verran kovan aamopakki kolmoskentässä. Ei ole kyllä paljon pisteitä tehnyt, mutta käydään sitten siigaan. Itse asiassa tuo tilastot on ihan väärä paikka. Meidän pitää mennä tilastokeskukseen. Mutta meidän pitäisi jonkunlainen voittoputki saada tähän päälle. Niin toi playoff-paikka näyttää vähän paremmalta. Alex Tukka meidän johtava pelaaja. Take Thompsonin kanssa, Daalin kanssa hyvä 13 pistettä, mutta Daaliin on -6. Coachi hei, laita mutsien Daalinin kanssa. Saadaan toi fiksaantua. Mulla on 4 pelin 4 pistet +2. Jäyhyminuutteja vähän on, mut yleisesti hei, niinku tulokkaana, niin ollaan tultu kyllä hyvin kaukaloa sisään. Meillä on enemmän pisteet kuin Taylor Hallilla ja. Voi olla tyytyväinen omaan suorittamiseen. Meidän divisioonassa me ollaan 4. Ei olla pudotuspelipaikalla tällä hetkellä. Divarin 3 parasta pääsee playoffeihin. Voi tietenkin villikorttipaikat päästä, mutta me ollaan Toronto edellä. Eli se nyt on tietenkin hyvä asia. Ja sitten Carolinaa vastaa vierasmatsi taas pitkästä aikaa. Se Boston pelikin taisi olla vieras. Katsotaan 3 erään mentäs. Ollaanko jälleen häviöllä? Ei tällä kertaa. Peli on 2-2. Nyt meidän pitää jatkaa samaa, mitä oli siinä edellisessä matsissa Utahia vastaan. Mut Uta oli liiga häntä porukka. Carolina on ihan eri tason joukkue. Siellä on Sebbe Aho, siellä on yksi liigan parhaista puolustuksista, Slavin. Siellä on Rob Brindamuri. Tiukka pelitapa. Ja näin. Ja coachi laittaa mut saman tien 3 erän alkuun jäälle. Nice. Selkeästi rooli kasvaa. Hyvä nähdä. Aho keskelle, ei yhtään mihinkään Sebbe Ahosta. Sitten mennään. Sukkerille. Mä nostan tästä välistä. Sukker laittaa syvään. Päällä on Tammenpää. Yritin laittaa tukilevut, ei mene sinne asti. Slavin. Jarvis pysyy alueella. Ja nyt se läyhä. Ei uppo. Hyvä koppi Andersenilta. Laidasta. Ei oo pääsemässä sieltä. Pakki, just näin. Avataanko easy vaan? Alex Tuk on meidän ykköspistemies tällä hetkellä. Joukkueen liideri. Takille. Anteeksi Tak, mikä toi oli? Mut hyvä niittiperä. Mä tykkään. Tukki, Ghostisberg. Otetaan pikku riski. Jarvis. Nättiä. Hyvä hooli. Haali, sulla ei saa aina pisteet kuin tulokkaalla, joka pelannut 10 peliä enemmän. Pitäisikö sun vähän tsemppaa? Entinen Hart-voittaja kuitenkin. Mennään viiva. Samuelsa. Benson. Laittaa Haalille. Ja mitä tää Taylor Hall tekee? Siis Taylor Hall on ihan täys riippakivi tässä joukkueessa. Kattokaa nyt, Jarvis. Alueelle. Hienoa. Okei, nyt tarvitaan vaihto. Helppo avaus ja vaihto on vaan. Taylor Hall. Katsotaan vähän, mitä Hall tekee. Välistä Hall heittää syvää. Tuukko se vaihtoa? Ne heitti muuten vaan syvää, että menetään kiekko. Ihan ihme kaiffari toi ei. Noniin. Rooli tulee. 16.30. Jäljellä ottelu. Sukker. Aika hyvä haku keskellä. Ei tukki laita. Robinson. Blake. Kotkaniemi. Mulla on Kotkaniemi sun faijan kommentteja täällä soundboardilla. Ei. Mikä menetys. Iso levi. Mä en tiedä miten me ei olla kertakaan ollut jäällä, kun omissa soi. Mut ei, ehkä niinku riskibalanssi on ollut hyvä. Hyvää riskiottamista. Tai just semmoista sopivaa. Ei oo kostautunut omissa nimittäin kertaakaan. Täytyy kyllä meidän veskareitakin syyttää. Nyt se viivapeli kunto. Hyvällä movementilla tosta. Hyvällä movementilla. Syvän kautta. Samuelissa. Tukki. Pakki. Thompson. Kato kun kiekko liikkuu nätisti ja kutia vaan. Hieno hyökkäys oli. Kotkaniemi. Kotkaniemi. Vedetään ihan levy. Mä tykkään tästä tukista kyllä. Toi antaa hyvää kovuutta. Robinson. Vois mennä päälle. Mä tarvin vaihon taas. Mä oon ihan hapoilla. Laittaa syvää. Mä en ihan kerkeä tonne Kotkaniemelle. Ei tee. Eihän Kotkaniemi nyt näistä tee. – 15 minuuttia. 2-2. Seuraavan maalin merkitys on suuri. Ei ole nyt formula ainakaan hetkeä tulossa. Mulla on mennyt, tällä hetkellä menee kaikki aika ainakin NHL parissa. Aha. Laidasta. Väli on hieno blokki. Doan. Heitäpäs alas, otetaan uusi lähtö. Mulla on semmonen fiilis, että
Tosta ei tuu mitään, mut eihän tästä mun omasta pelistä tuu mitään. Okei, nyt mä otan liikaa roolia täällä kentällä. Okei, nyt nousee hattu. Ei juma, ei vieläkään soi omissa. Nyt olisi varmaan jo pitänyt soida. Ei, nyt pitää pelaa simppeliä vaan. Ja siellä Down menee laidassa, mä naputan alta, että syötä tänne. Ihan turhaa ja melkein se on omissa sen takia. Herran jestas. Olipa kauhea setti. Kiitos paljon, Aatu. Noniin. Greenway. Justice Bear. Jarvis. Svesnikoville. Pikku niitti sinne. McLeod nostaa vasemmalta. McLeod vasemmalta. Aika hienon näköinen. Mä en tiedä, mitä toi Greenway taas. Ihan sikan nähty tässä jaksossa noita animaatioita, että noi pelaajat makaa tuolla maassa. Yrittää laittaa kiekkoa uuniin. Se ei ole ehkä se paras tapa vetää. Sano ensi NR-kaudella joku yllättäjän joukkue. Toronto Maple Leafs ja Stanley Cup. Siinä on yllätys. Thompson. Nyt sitä kutia. Ja maila poikki. Huono tuuri käy. Pitää saada uusi maila nyt äijät. Hieno. Onks tää mun oma maila? Kato, onks aika lyhyt maila? Mä sain jonkun ihan Taylor Hallin maila varmaan. Laidasta vaan. Ja pika passi. Terve. Ja Take Thompson. Just näin. Hyvä nosto sinne. Luuleeko, että sä oot joku Bobby Orri? Take Thompson 6. maali tällä kaudella. Hyvin nostettiin. Oliko Taylor maalilla maila jopa? Takatolppa unohtuu siellä Svesnikovilla takatolpalla. Svesnikov nyt ei ole mikään puolustavin pelaaja. Ja se kostautuu. Take Thompson. Hyvällä viimeistelyllä. Uskokaa, Toronton vuosi. Ja ensi vuonna McDavid Toronto. Näittekö te Solarsin soppari eilen? Ihan uskomaton. Oli kuitenkin ihan NRin top-veskari viime kaudella ja alle 4 milliä per vuosi. Nice. Ei voi menettää ja Levi. Okei, nyt pitää ottaa vähän omissa. Ei ole edelleenkään soinut täällä, mutta nyt rupeaa olemaan ongelmia. Meillä on kuitenkin nyt johto, niin me ei tarvii mitään ylimääräisiä riskejä ottaa nimenomaan tonne hyökkäyssuuntaan. Me voidaan vähän easimmin pelata. Robinson. Alueelle. Hieno. Ei pääse sieltä. Hyvä. Loistava puolustus. Thompson. Mä uskallan nostaa nyt. Mulla on konfidenssiä tänne hyökkäyspäähän. Samuelson. Kato, pakkipari täällä. Olisiko Samuelsonille lätty? Voiko putoo? No niin, me näytetään Samuelsonin kanssa, että täällä on niinku hyökkäävääkin taitoa. Vaikka onkin paperilla tommonen kovanaava pakki. Pyydä trade Buffalosta. En pyydä. Kyllä me lähtee, hei. Tää Buffalon prosessi. Mä tuun todennäköisesti pelaamaan mun koko kovanaava pakin uran täällä Buffalossa. Mua viime vuonna harmitti niin paljon, kun mä lähdin sieltä Chicagosta. Me rakennettiin jotain hienoa. Mut katsotaan, miten tää nyt menee täällä. Katsotaan, miten täällä Buffalossa nyt menee. Tilanteen mukaan. Tällä hetkellä on ihan hyvä. Ja mä oon niinku hyvin asettunut tänne. Pystytään olemaan iso osa tätä jengiä. Mä tiedän se jo tässä vaiheessa. Nyt oli huono avaus. No se ei pääse. Onneksi oli just sopivasti tosi iholla. Nyt pitää päästä blokille. Hieno Thompson, nättiä. Thompson tuk. Katsotaan mitä miehet keksii. Thompson keskelle, tukille. Tuk. Ei pääse välistä. Jankovski. Slaavin. Hieno. Ja pakki. Sinne vaan. Ai vitsi saanut Thompsonille. Josti. Maalin takaa. Ja mä vedän Ai kun on auki mun Daron Levi. Okei, nyt pitää ottaa easy täällä omissa. Mä jotenkin sääntäilen täällä ympäri kenttää. Se on ihme, että ei oo kostautunut millään tavalla. Hei, tähän väliin muuten iso kiitos jollekin, joka viime videon streamissa kommenteissa sanoi, että laita toi ominaisuuksien vaikutus. Paljon ominaisuudet vaikuttaa pelaajilla, niin siihen defaulttiin, 5. Mulla oli ne 10. Se ilmeisesti vaikuttaa vaan siihen, että sun omat botit on ihan perseestä tai jotain tämmöstä. Niin mä nyt laitoin ne takas siihen defaulttiin. Tuntunut kyllä vähän mukavammat pelaa. Pelaa yleisesti. Thompson. Stahl. Laittaaks tohon? Laita. 5 minuutin kellossa. Nyt unohdetaan hyökkäysmode ihan täysin. Keskitytään 100% puolustamiseen. Ei mene noin Leville. Meillä on kyllä hyvä veskari 2, kun mä tykkään tästä. On Levi ja on Luukkonen. Nyt tulee tohon väliin. Takille. Nice. Ja sitten me pelataan oma tontti. Mä en nyt nosta tonne extra mitään tarve. Martti Nurkki. Ei pääse. Ei voi päästä. Just näin. Hyvä mailapuolustus siihen.
Pelataan default hyvä. Ja Martinuk ajautuu virheeseen. Carrier. Ei oo kyllä Carrier tulla sieltä. Että syvä. Tää pitää saada nopeasti nyt purettua. Nyt olisi keskellä ihan auki Samuessa. Hieno. Ja sit lähdetään nostaa. Nyt on hyvän näköinen. Mä laitan tukille. Nyt mä uskallan lähteä. Tukki laittoi syvää. Sitten mä en kyllä. Aha, okei. Meidän hei johtava pistemies. Noniin. Selkeä. Tai muuten mä en vastaa seurauksista. Vitsi, mä häviin tän tappelu. Ei saakeli. Ura eka NHL-tappelu. Ei voi hävitä. Hätä. Suoja. Ei ju. Oi. Tämähän on totaalinen farssi. Siis meidän aura ottaa niin paljon miinusta näistä tappeluhäviöistä. Penkki lähti. Ne ei halua pelaa enää Tammenpääkaan samassa jengissä. Tässä on meidän kova naama. NHL harjoituskaudellakin tapeltiin kerran ja hävittiin. Oi. Tuleeko voitto Karolainasta kotiin? No tuleehan se. Mut loistava voitto. Meillä syöttö voittomaaliin. Ihan farssi toi tappelu. Nyt tosta jää vähän paskaset meidän fiilikset, mutta joka tapauksessa tää oli hyvä voitto. Hyvä voitto. Ja pelataan vielä yksi peli tähän jaksoon. Kuukausi maksaa 500 €. Joo, Toni Junno, iso kiitos ykkösketjuun liittymisestä, jäseneksi liittymisestä. 500 €. Noniin, erinomainen suoritustaso. Tammenpää johtaa joukkuetta, kun Carolina Hurricanes kaatuu 3-2. Onneksi media ei ota nyt kiinni tähän mun tappeluun, mikä oli totaalinen. Tämähän on totaalinen farssi. Mutta hei, tässä olisi Utahi vastaan vielä. Utah on viimeiseen 10 matsiin voittanut 0 peliä. 0 + 0 on 0. What is going on in Utah? Tää on muuten jännä. En mä tiedä. Biopros yleisesti viime vuonnahan tuli tosi paljon niitä GM-miittejä, coach-miittejä. Tuli jotain jengiä keskustelemaan sulle hallin käytävillä. Mä vähän kaipaisin sitä tähän. Tiedätkö se, joo, näitä artikkeleja, nää on ihan hyvä lisä ja näin, mutta mä haluaisin vähän enemmän niitä keskusteluja. No mun mielestä, mä tiedän, että jengi kaikkia tykkää siitä, mutta mun mielestä ne on ihan hauskoja. Mä tykkään jauhaa jengille. Viime vuonna oli Pedardin piknikki ja siellä oli McKinnonin kanssa hotellihuoneet ja oli vaikka mitä niinku hämmentävää. Ne on ihan hauskoja. Käytäis kaikki energiat ja X-Factor-pisteet taas tohon noin. Ja hei, Utahi vastaan tosiaan, tästä olisi hyvä matsi, me päästäisiin tällä voitolla niin 9 voittoa, 7 häviöä, playoff-paikka. Olisi aika lähellä ja Utahi, me pelattiin jo kerran tässä jaksossa niitä vastaan. Ja Utah oli aika huono itse asiassa. Haluatteko te nähdä tämän Utahin vai simuloinko mä tämän peliä meidän seuraavaan jaksoon? Ei seuraavaan siis seuraavaan vastustajaan. Tämä on vähän vaikea, kun mä en tiedä yhtään, että kuka siellä on vasta sitten seuraavana. Että onko siellä kukaan yhtään niinku mukavampi jengi vasta seuraavana. Ja sitten tietenkin mä pelaan tällä hetkellä NHL-paikasta, niin mä en ehkä ihan liikaa viittisi noita pelejä simuloidakaan. Että sekin on tietenkin. Että jos mä putoan niinku farmiin sen takia. Pelaan vaan. Joo, mä pelaan tämän peli. Mä pelaan tämän peli. Mua vähän huolettaa nyt, kun mä en tiedä vielä, miten toi toimii, toi NHL:s pysyminen ylipäätään. Ja me ollaan vielä kolmosparissa. Mä luulen, että me ei voida vielä simuloida näitä matseja kyllä. Se on ihan totta. Jos mä haluun niinku... jos mä haluun nousta sinne kakkosketjuun, ykkösketjuun ja tosiaan voittaa niitä palkintoja, niin meidän kyllä pitää pelaa näitä matseja. Sieltä 2-2 Utahia vastaan. Ja vaikka on liiga häntä vastassa, niin silti meillä on niinku käsittämättömiä ongelmia. Ei tuu Buffalos ole... Ei tuo ole semmoista dominanssia, missä me johdetaan niinku 3-4 maalia tänne kolmansiin eri. Niitä ei varmaan ihan hirveästi tuu semmosia matseja. Mä luulen, että sit mä rupeen uskaltaa Mä luulen, että sit mä rupeen uskaltaa tuolta NHL:stä vähän simuloida noita pelejä, kun mä nousen vähän rooliin ja näin, niin tietää ainakin ettei putoa sinne AHL. Mitä? Kattorakenteet tuli vastaan. Anteeksi. Vittu, se oli hämmentävä. Sukker. Mä en oikein tykännyt sukkerista täällä ykkösen laidassa. Vei melkkalle. Kyllä nyt viimeksi pystyttiin tekemään 3 pistettä Utahia vastaan, niin tässä olisi paikka taas. Ei NHL:stä voisi tippua takas. Ai eikö? Oikeesti?
Eiks voi putoa NHL:stä, kun on päässyt sinne? Onpa outoa. Siis toi on niinku oikeesti noin. Onks toi ihan fakta? Gunther. Hei, mikä nää... EA Sports, hei, mitä helvettiä? Hyvä... Siis onks tää Utahin halli jotenkin koodattu tälleen, että täällä kuvakulmalla niin noi kattorakenteet tulee vastaan? Mun on pakko vaihtaa kuvakulmaa. En mä voi pelaa tolla. What? Kiva katsoa noita kattorakenteet. Mitä jos mä laitan ton kiinteän? Ei voi tippua, voi tippua. Okei. Tälläkin tulee vaan. Mitä? Okei, mitä helvettiä? Tää on muuten hyvä tietää, että Utahin hallissa ei pystytä pelaamaan omalla kameralla. Eli näette vähän erilaisen BA Pro-matsin nyt. Millä me sit pelataan? No onko se sitten vaikka toiminta? I don't know. Noniin, kato. No tää on aika samanlainen. Tässä ei vaan tuu sitä zoomia, kun meillä on kiekko. Joo, mä otan vielä ton zoomin pois. Toi zoomaili jotenkin tosi tyhmästi. Onpa ihan vähän ärsyttävää. Tai itse se on. Ei oo ees noin. Otetaan dynaaminen matala sitten. Noniin. Jes. Joo, tää on ihan hyvä. Mennään tällä. Onpa omituista. Samuelsa. On muuten vähän eri fiilis pelaa tällä. Nyt pitää paljon jakkaa tätä. Mä tykkään kyllä pelaa sillä BA Pro-kameralla siitä takaa. Mun mielestä siitä saa tosi autenttisen niinku fiiliksen. Haalille laitaa ja otetaan vaihto tähän väliin. Voi pudota, jos haasteet ei onnistu. Okei. Mä sain vähän, nyt jengi antoi vähän niinku mixed mielipiteitä. Jotkut sanoivat, että voi putoa, jotkut sanoivat, että ei voi putoa. Mut mulla ei tällä hetkellä ollut mitään haasteita. Ja Buffalo. Sukker siirtyy johtoon. Just kun haukuin Sukkeriin. Kuin Samuessa. Laita alla. Nyt lähdetään nostaa. Vitsi, kun ei tuu zoomia tuohon pelaajan taakse. Miten tässä pitäisi niinku... Miten tää pitäisi prosessoida? Ei, nyt on hyökkäyspeli ihan sekaisin. En mä oo tähän tottunut. Karkonen. En saanut. Kiekkoa pois. McBain. Stenlund. Alueella. Mä oon tasalla. Hieno. Ja Luukkonen. Ei nyt. Mut edelleen hei, erittäin positiivista tähän jaksoon. Me ollaan 0 kertaa oltu jäällä, kun omissa soi. Pakko on niinku coachin olla niinku huomannut tää fakta. Ja ollaan niinku samaan aikaan niin otettu jonkun verran riskiä kuitenkin sinne hyökkäyspäähän, varsinkin sen ekan pelin jälkeen. Nyt Tage laittaa tänne. Ei laita. Olisi lämäri lähtenyt. Olli Määttä. Onko hyökkäävä pakki Olli Määttä? Määttä. Laittaa suoraan mulle lapa. Kiitti vaan. Ollaan Ollinkaan vanhoja kesäreenikavereita. Tukki. Välistä. Mä lähden nostaa. Laita takas. Näin. Ja tulee vielä. Mihin se menee? Oli muuten aika hyvä syöttö. Yritin kyllä Tukille syöttää. Täytyy olla ihan rehellinen. Keller. Oi. Clayton Keller. Vie tulokasta kuin märkää rättiä. Sinne Sukkerille. Sukker on kuuma pelaaja. Se on tehnyt jo yhden. Laittaa takas omiin. Mä tarviin kyllä vaihon nyt. Mä aika hapoa. Otetaan vaihto. Pelataan perus varmaan nyt. Ei tehdä mitään riskejä. Maalijohto kuitenkin. Voitto edelle. Noniin, sitten. 8 minuuttia. Tiukka vaan. Ei soi omissa. Hieno Lukkonen. Haal. Eteenpäin. Taylor. Vitsi kun Taylor olisi laittanut mulle. Maselli vielä Utahissa. Ei Toronto saanut siitä vahvistusta. Ei ihme, että muuten Toronto oli meidän takana sarjataulu, koska siellä on se Mitch Marner vielä. Sattumaako? En usko. Laitaan vaan. Haalille. Nyt on jotenkin ihan käsittämättömän vaikea tällä kentällä. Laitetaan kuvakulman piikkiin. Hei. Lähdetään nostaa Samuelsa. Mun kautta. Yes. Laidasta. Ja Greenwaylle. En saanut siihen ja jälleen kerran menetys. Tää on ollut kyllä yksi huonoimmista peleistä nyt hyökkäyspäähän. Samuelsa. Keskelle. Siihen McLeodille. Terve! Ja siellä lepää. Hienoa. Vaikka ollut vähän vaikea peli, niin silti hyvään paikkaa. Kiekko uuni. Komea äkki.
McLeod laittaa nätisti siihen etuseen. Pikku rystypassi ja Vei Melkka sanoo vaan, että sujahtaa. Noniin. Joukkuepeli B:tä, hyökkäys A-, ei kun tunnu siltä ja puolustus B+. Piste per pelitahti jatkuu. Tää on hyvä. Se Norris Trophy, hei. Se on ihan mahdollinen. Vaikka me annettiin 8 peli etumatka siihen, kun me ei päästy heti uran avauksesta sinne NHL, kauden avauksesta NHL, niin meillä on sauma siihen. Jos me koko kausi, jos me tehdään joku 70 pistettä, johdetaan NHL vaikka taklauksissa, niin omissa ollaan näin vakuuttavia, mitä me ollaan nyt oltu, niin luulisin, että äänestäjät arvostaa sitä. Hyvä kuti sieltä vei vaikka torjuu. Luukkonen on paras. Luukkonen on ollut kyllä ihan hullu. Noniin. Tage. Voittaisiko Tage niinku vihdoinkin aloituksen? Niitä ei nimittäin paljon tullut. Tage. Häviää. Sergachev. Guntherille pikku niitti sinne. Just näin. Ja hyökkäykseen. Mä pysyn täällä. Tage. Tage! Tage pikku kikkaa. Alas vaan. Uta ei tee yhtä. Tää jakso mennään sillä, että vastustaja ei tee yhtään maalia meidän päähän. Just näin. Samuelsson. Ihan käsittämättömän hieno niitti. Mä luotan Samuelssonin. Mä tykkään tästä Samuelssonista pakkiparina. Mä jopa rupean vähän toivoa, että Samuelssonin kanssa tää kemia voisi pysyä. Ja ehkä sit kun mä pelaan Rasmus Dahlinin kanssa, jos mä nousen sinne ykköspariin vaikka. Mutta on muuten pahan näköinen. Sai jotenkin pelastettua vielä. Niin, hieno Luukkonen. Niin jos se Dahlin nousee liikaa, niin onks meillä kaksi vähän tommoista hyökkäävämpää pakkia samassa parissa? Toi Samuels on hyvin niinku... Meillä on hyvät kemiat tässä näin. Otetaan vaihto tähän näin. Samuels on vähän alempana, mäkin pystyn puolustamaan tarvittaessa ja mulla on niinku aika vapaat roolit tonne hyökkäyspäähän. Ja jakson viimeinen vaihto, 2 minuuttia kellossa. Puolustus eellä, mutta Uta ottaa kohta veskan pois, niin me saatetaan saada joku ilmainen piste siitäkin. Keller laidasta istuu alas. Tommoset kellerit tullut tänne hyppii silmille kuitenkaan. Lafferty. Väli. Tammenpää. Välistä. Jes, easy vaan. Välistä lätty. Terve mikä syöttö. Tippu muuten aika kivasti. Lafferty. Loistava. Omiin vaan. Mä pysyn nyt niin pitkään kentällä, kun vaan coachi pitää meidät täällä. Ottaakoon coachi pois? Se on siinä ja siinä. Pitää meidät. Hyvä coachi. Coachi luottaa muuhun ja Samuelssonin johtoasemassa. Ja miksei luottaisi? Samuelsson ampuu. Ei mene sisään. Täyspaine. Nyt olisi paikka iske. Tage. Voita vaan jälleen aloita. Tossa on kyllä Tagen paikka reena. Veterkka. Kiire tulee Utahilla tää 2. Marino. Hyvä puolustus ja Luukkonen. Siis Luukkonen on aivan isäntä tuolla pöntössä. Ihana Luukkonen. Just näin. Pystyy luottaa. Ja coachi luottaa edelleen meihin. Minuutti 20. Jännä, että Utah ei ottanut veskari pois tähän näin. Mä että iso blokki. Just näin. Näytetään sitä uhrautumista jengille. Mun kautta. Heitäs keskelle lätty. Juu, siihen Tagelle. Sukker. Tehnyt jo 1 maalin tässä pelissä. Aika huono menetys. Tage hyökkäys. Mulla ei ole minuutin vaihto, mutta energiat pysynyt vihreillä. Me ollaan hyvin nyt säästelty tätä energiaa. Kuuli. Viimeinen minuutti. Ja Utah ottaa veskarin pois. Kuuli. Laidasta vaan. Ei oo tulossa. Nyt mä nousen. Sukker. Sukker. Ei vitsi, kun olisit pelannut viereen. Olisi ollut tyhjä maali. 47 sekuntia. Heitton. Keller. Bear. Ei mene. Thompson. Tohon noin. Vitsi, mä hain sitä tyhjää häkkiä. Noniin, ja se oli niin lähellä jakso ilman maalia omiin. Mulla oli vähän pistekiilto silmissä. Jos se Tage olisi tohon pelannut, niin se olisi ollut maali. Se olisi ollut uran toinen NHL-maali, mutta ehkä nyt vähän niinku yritettiin ratsastaa niitä omia pisteitä tossa. Ja Logan kuuli. Maali edes aivan auki ja sitä ei Luukkonenkaan saa kiinni.
Nyt pitää muuten kestää 37 sekuntia kellossa. Katsotaan penkiltä tää loppu. Mä haluan vähän nähdä, mitä muutkin puolustusparit pelaa. Meillä on Dahlin ja sit siellä on joku numero 70. En itse asiassa edes tiedä, kuka numero 70 on. Dahlin. Come on. Näytä nyt ne puolustuskyvyt. Ei voi antaa Dahlin Masellin kävellä tohon. Pitää olla nopeammin kiinni. Numero 70. Siis kuka toi 70 on? Onko se Jokiharju jopa? Ei kai. Vedettiin muuten tyhjästä ohi. 8 sekuntia. No ja siellä on. Dahlin laittaa Thompsonille ja... Hyvä voitto. Näin. Mut hei, hyvä matsi yleisesti, vaikka oli toi vikavirhe tossa. Saatiin kuitenkin syöttöpiste. Oli tässä pelissä nyt jonkun verran virheitä, mutta kuitenkin valmentajan palaute A-, A-, B+, A-. Eli perus hyvä matsi. Ja mitä ootte mieltä? Miten tää NHL-ura teidän mielestä lähti? 5 peliä pelattiin ja sitten oli se 1 simulaatiopeli. Oliks meillä nyt 6 pistettä? Paljon hyviä niittei, vaan 1 maali, kun mä olin kentällä. Mun mielestä tää oli erittäin positiivinen aloitus NHL-uralle ja pakko niinku coachinkin nyt nähdä vähän tätä suorittamista. Ja tähän tulosriviin tulee jostain miinusta. Me ollaan kuitenkin aika lähellä 3-2 väliä. Mutta tästä on hyvä jatkaa. Colorado vastasi sit seuraavassa jaksossa heti. Yksi liigan parhaita jengejä, vaikka kuitenkin. Ehkä Mikko Rantasen puute näkyy, koska 7 voittoa 10 häviöä tällä kaudella. Tammenpää vaisu 5-3 voitos Utah Mammuttiin vastaan. Okei, ei ollut peli tyytyväinen sittenkään, mitä mä pelasin. Mutta luvun keskiarvo 66, ihan ok. Joka pelissä, missä mä pelasin, niin se kuitenkin pysyi tuolla yli 50. Paitsi siinä ensimmäisessä tietenkin. Mä voin vielä tähän loppuun näyttää nämä tehot, pelaajatilastot vähän tarkemmin, niin voidaan vähän katsoa. Mä oon joukkojen pistepörssissä, onko mä just tässä 10 ulkopuolella tai tuossa 10 hujakoilla. +2 mennään, 6 pistet, 16 rangaistusminuuttia, niitä nyt tulee, mut hei, Rapates roiskuu ja sit nämä tuomarit on jotenkin. Mistä täällä on erotuomaritarkkailija? No ihan ihmeellisiä. Jää-aikaa per ottelu 14 minuuttia. Coachi voisi antaa vielä vähän enemmän jää-aikaa, mutta ehkä niinku 18-vuotiaalle tulokkaalle, niin 14 minuuttia per ilta, niin. Se lähtee sitten nousee ja meidän pitää ansata se coachin luottamus. Mutta kyllä toi jää-aika tosta nousee, mitä enemmän me pelataan. Saadaan NHL:ssä pelattua. Taklauksia 14. Et vähän yli 2 niittiä per peli. Niitä voisi olla itse asiassa vähän enemmänkin. Blokattuja vetoja 4. Kiekon menetykset 13, riistot 12. Hyvän näköistä. Mutta hei, Buffalo 97. Very nice. Via Pro jatkuu sitten ensi viikon maanantaina. Ja ei mulla muuta, hei. Iso kiitos Toni Junnolle jäsenyydestä. Kamo Toni. Mutta hei, mä jätän tosiaan jakson tähän. Kiitos kaikille, kun katsoitte. Hyvää loppuviikkoa. Huomenna vähän 2v2 treeniä. Jos haluatte lukea lisää tästä turnauksesta, tsekatkaa toi descriptioni. Ja keskiviikko sitten franchiseen. Ja ei mulla muuta, hei. Kiitti, jämmä.